Esimerkiksi nämä alipainelinjat niin ihmetyttää mua suuresti. Yritän pitää hyvä höykän päällä. Pientä nytkimistä, niin se siitä tulikin. Mä jotain purkamista voitaisiin tollekin harrastaa, niin siitä vois sitten pätkää tulla. Morjesta! Meikäläisen nimi on tosiaan Juho ja meikä jo yhden videon kuvailikin tästä Audista ja koitetaan nyt vähän jatkaa tämän parissa. Eli viime videossa lähinnä selittelin mitä tähän on tulossa ja nyt voitaisiin ruveta itse asiassa ihan hommiinkin, eli aletaan purkaa täältä moottori edessä tavaraa pois. Mulla tosiaan työtahtina varmaan tämmönen kohtuu rauhallinen, että koitetaan vähän pienissä paloissa pitkin useampaa päivää aina vähän jotain purkaa, kun jossain välissä kun kerkee. Ja siellä valuu jäähärit. Syylärin päästä korkki auki ja pikkasen löysettiin paisaria, niin valuu oikein kivasti. Vaan sillä aikaa voidaan ruveta availemaan näitä pulppeja täältä. Se lähti ihan vaan ruuveilla tuosta ja nyt pitäisi puhaltimien johdot vielä kuvata, niin osaisin sitten suurin piirtein tietää missä ne on ollut kiinni, eli koitetaan, jos mä saisin kameraa työnnettyä tuonne. Ruskeat näyttäisi olevan maata ja mustat sitten menevän tuonne plussaan. Ja näin. Alkaa näyttää siltä, että jotain olisi vähän purettukin. Syyläri tosiaan täällä. Se lähti aika helposti sieltä loppuviimein sitten tulemaan, että siellä lukkopelti irti ja sitten mun piti vähän ajovaloa tosta ottaa kans irti, että se mahtui tulemaan tästä välistä. Joo, tämmöistä nyt toistaiseksi. Tässä heti kun purkaminen alkaa, niin alkaa miettiä, että miten kaikki tulee sitten takas kasaan uuden moottorin kanssa. Ja tässä on vähän tämmönen hyvä esimerkki, minkälaisia nämä Audit on. Eli tää moottori on ollut niin lähellä syyläriä, että kun se syyläri on varmaan ollut vähän väärässä asennossa tai jotain, niin tää on syönyt painanut hihnasuojaa, joka on syöpynyt tuonne hihnapyöriin sitten. Ja tää on kuitenkin vaan V6, että kolme sylinteriä rivissä ja siihen pitäisi tulla nyt 5-sylinterinen tilalle, että se tulee niinku... Kyllä se varmaan sen 15 senttiä edemmäs tulee tuo moottori. Niin. Käytännössä noita sähköflektejä nyt ei ainakaan voi tollasenaan hyödyntää ja pohdin, että mitähän siihen sitten keksitään. Nämä Audithan on tosiaan vähän niin kuuluisia siitä, että aika etupainoisia mörssäreitä johtuen tosta, että moottori on pitkittäin tuolla ja sitten siellä on sellainen, sen johdosta semmoinen vaihteistoratkaisu tuon nelivedon kanssa, että se moottori on käytännössä varsinkin näissä vanhemmissa niin etuakseli etupuolella, eli tekee autosta sitten todella etupainoisen ja nokasta pitkän ja haaveenahan olisi tietenkin, että kun laitetaan homma kasaan, niin syylläriä ei tarvitse tänne eteen enää laittaa, mutta se nyt voi olla
käytännön puitteissa vähän hankala toteuttaa samaan, tai työläs, ei hankala välttämättä, mutta vähän työläs toteuttaa tähän samaan syssyyn, että siirtäisi sen syylläri johonkin parempaan paikkaan. Joo, no se siitä syylläripohdinnasta, sitä pitää nyt jatkaa sitten vielä, mutta jatkoin nyt tätä purkamista tässä tosiaan ja koittanut vähän pitää kirjaa, että mitä laitteistoa tässä niinku on ja mitkä johdot on mitäkin, että ei nyt periaatteessa mitään väliä olekaan, mutta jotensakin kuitenkin hyvä pysyä vähän kärryillä. Esimerkiksi nämä alipainelinjat niinku ihmetyttää mua suuresti. Täällä on joku tämmönen vakuumisäiliö. Linjat tulee täältä. Ja puolet melkein, mitä tässä on näitä letkuja, niin ne on niinku niitä alipainelinjoja. Tässä on joku tämmönen alipainehässäkkä. Sitten täällä on todennäköisesti joku alipainepumppu. Ja nämä letkut tulee juurikin sitten kivasti tänne. Tässä on kaasuläppä. Tosta noin kaapelin otin jo irti, mutta se liikkuu näin. Ja sitten meillä on tämmönen alipaineohjattu. Mä luulen, että tää on niinku cruisea varten, makenopöydän säädintä varten, että se alipaineella vetelee kaasuläppää sitten mahdollisesti tuolla pumpulla tai jotain. En mä muuten tiedä, miten toi vakinopöydän säädin toimisi muuta kuin kaasuläppää käyttämällä. Ja se on tämmönen alipainesysteemi. Osa jo näistä alipainelinjoja tästä ottanutkin irti. Ne on kyllä mielenkiintoinen värkki, kun näissä vanhoissa laitteissa puolet asiasta toimii alipaineella ja puolet sähköllä ja jotain tällaista sekasikin meininki. Sitten otin tuolta akkutelineen irti ja sitä varten jouduin ottaa ohjaustehostimen letkut poikki. Ne meni sen akkutelineen läpi mielenkiintoisesti. Eli täällä on ohjaustehostimen jäähdyti. Tää toinen pieni letku, mikä täältä ohjaustehostimen säiliöstä tulee, niin se taitaa olla niinku, tulee tuolta jäähdyttimeltä ja sitten tuolta hammastangolta tulee siihen jäähdyttimeen. Sitten tää iso letku ohjaustehostimelta tai säiliöstä menee sitten suoraan ohjaustehostimelle, että se ottaa sitten sieltä uutta öljyä. Tälleen nyt lähinnä muistutuksena, miten tää letkutus tässä menee, niin selittelen näitä. Tää sähköhomma nyt täällä akkutelineen luona aika tämmönen hässäkkämässäkkä. Tarkoituksena nyt olisi akku laittaa takakonttiin ainakin, että saa tänne vähän tilaa ja painoa pois täältä edestä juurikin tämä kuuluisen painojakauman takia. Saadaan niitä dynaamisia ajo-ominaisuuksia sitten, kun olisi vähän edes 50-50 toi painojakauma. Joo, mä luulen, että mä tästä siivoilen niin ja jatketaan toisena päivänä sitten näitten parissa. Varmaan joutuu tuon imusarjan tosta irrottelemaan, niin on sitten vähän helpompi ottaa kun on vaihteistopultit on siellä sen takana, tuon kaasuläpän alle. Tuolla niin mä ottelen sen tosta irti ja tutkiskelen sitten sitä kautta. Ei tää nyt kauhean vaikealta näytä, että aika kivasti pitäisi tulla siitä. Ihan mukavaa hommaa tää purkaminen. Semmosta päätöntä repimistä. Täällä taas hieman on aikaa vierähtänyt siitä, kun on viime kerran kuvannut, että ken enää edes muistaa, että mitä mä nyt oon viimeksi sanonut. Jotain taisin pohdiskella Syylerin sijoittelusta ja olin tosta jo jonkun verran tavaraa purkanutkin tosta autosta, mutta tossa oli ennen joulua sen verran hässäkkää, ettei oikein kauheasti sitten kerinnyt pitkiä pätkiä tekemään, mutta mä oon nyt silleen pätkittäin sitä pikkasen vienyt eteenpäin, että ilman että on kuvaillut, niin mä voisin nyt näyttää, että mitä tässä on tapahtunut. Tosiaan auto on nyt pukeilla tuossa nostettuna. Tästä on törmäysrauta otettu irti ja se samalla kannattelee
moottoria tuosta etupäästä. Sitten ilmastoinnin kompura on tuossa ahtaassa välissä öljysuodattimen päällä. Se on nyt tuossa lattialla kivasti irtonaisena. Lähti kohtuu helposti. Tuolta on moottorin kannakkeet. Täällä oli mutteria. Tästä moottorin korva kun tulee, niin se nyt pitäisi nousta tuosta sitten ja tyyny jää tähän sitten paikallensa. Toisella puolella oli sama homma. Se vähän paremmin tuossa näkyykin, millainen se on. Sitten täältä pakosarjan pultit on molemmilta puolilta aukastu. Joo, viime kerralla taisinkin jo näyttää suurin piirtein, että mitä tästä oli sitten johtoja ja moottorista otettu irti. Ja siihen nyt sitten kauheasti ole sen enempää tapahtunut. Siellä on vielä vaihteisto ja moottorin väliset pultit on kiinni ja yritän pitää hyvä höykän päällä, kun täällä ulkona yli 20 pakkasta ja täällä sisälläkään ei liian lämmin ole, niin tässä tulee kylmä, jos ei tee rivakasti hommia, niin. Katsotaan, jos mä vaikka laitan ton GoPro kuvaamaan tohon hyllyn päälle, niin saisi jonkinnäköistä timelapseä tästä toiminnasta. Ja näin täällä on systeemit viriteltynä. Täällä on nurkissa korvakkeet ja saadaan tällä härvellä nostettua kivasti se tuosta. Laitaanpa nyt toi kamera kuvaamaan. Niin. Juu, homma jatkuu ja etenee. Nyt on kaikki moottori- ja vaihteistovalliset pultit irti. Niitä on muun muassa tuossa, tuolla alempana, tuolla ja täällä sivulla. Ja niin kuin näkyy, niin tässä on kaikenlaista häsmäkkää edessä, niin se vähän tuntuu aluksi, että saako noita kaikkia, mutta kyllä ne sieltä saa aika hyvin. Tässä nyt tää vaihteessa tulee aika eteen, niin tässä on tulipelli ja moottorin välissä aika hyvin tilaa kuitenkin, ja vähän osaltaan tuolta alhaalta päin sitten kun niitä koukkii, niin ne on nyt kaikki löysällä, eli mä niitä tuosta ruvailen auki taas ja nyppästään moottori ulos. Niin. Tämmönen välihuomio. Välihuomio vähän miltä ne näyttää. Tätä alhaalta mä en tätä
tätä kuvannut. Jouduin tuon pakoputken tuosta katkaisemaan, niin sai nuo downpipet tuosta pois tieltä. Siinäpä tuo sitten on, aika kevyesti tuli ilman mitään suurempia rykimisiä eli siinä on vaihdelaatikko ja ei unohtunut yksikään pultti sinne kiinni. Se oli ihan mukava niin. Pientä nyppimistä, niin se siitä tulikin. Laitoin noin pultit tosiaan tällaisen pahviin tähän. Tietää suurin piirtein mikä on missäkin. Jep. Juu. Kytkin koppa ja kytkin vähän tämmönen öljyisen oloinen. Joko on moottorin Stefa. Todennäköisesti moottorin puolta Stefa vähän vuotanut öljyä. Mä nyt harvemmin tuolta kytkin akselin välistä mitään öljyä tulee. Ei nyt oo ainakaan kytkin tässä moottorissa luistanut. Se oli tosiaan tämmönen paketti. Starttikin sieltä ja tipahti kolostansa pois. Katsotaan, jos se kävisi tuohon uuteen moottoriin. Semmonen siitä puuttuu. Ilmeisesti uusi moottori tänne vanhoihin kannakkeihin osuu aika lähelle. Ja tosiaan tulee tänne rungossa kiinni nää alumiiniset moottorin kannakkeet. Nyt se sitten tulee kumitatti päällä. Kohtuu kuluneen näköiset on, että mun pitäisi uudet laittaa nuo sitten. Katsotaan kuinka lähelle noin uusi moottori nyt siihen istahtaa. Mutta joo, pitäisi sitten ruveta selvittämään johtohässäkkää, että aika paljon tosta nyt saa varmaan vanhan moottorin johtaja repiä ja joo. Mä alan tästä siivoilemaan ja katsotaan mitä seuraavaksi. Ja taas päkkiä seuraavana päivänä. No ei ole aivan seuraava, mutta siivoilut on nyt hoidettu ja pientä jotain speksailua tehty. Ei tässä kauheasti muuta ole tapahtunut. Viimeksi tosiaan oli tää vähän tallella muutakin hässäkkää, niin kohtuun vähän tuli sitten höpistyä siinä. Mutta tänne auton taakse tää vanha moottori on lykätty ja
helposti sieltä tuli, tosiaan aiemmin maininnutkaan, niin kaasuläppä oli irti, niin silloin oli helppo ottaa noin vaihteisto- ja moottoriväliset pultit irti. Ja se oli hyvä tipsi. Ja siitä nyt on ohjaustehosti ja laturi ja startti irrotettu ja on jo vähän uutta ohjaustehosta tai vanhaa ohjaustehosta tähän uuteen moottoriin sovitellutkin. Nyt tosiaan suunnitelmana olisi sitten ruveta speksailemaan. Taas valoa vähän avuksi. Speksailemaan mitä osia tarvii hommata ja uutta moottoria varten. Mutta tosiaan vähän puuttuu osia tästä vielä, miten laturit ja muut tulee kiinni, niin mä koitan niitä katsella. Ja jotain purkamista voitaisiin tollekin harrastaa, niin siitä vois sitten pätkää tulla. Mutta kokonaisuudessa menee aika kevyesti ja tässä on vähän kaikkea muuta harrastamista. Siitä varmaan tulee jotain videota tosta myös. Tuli jääradalla käytyä ja muuta tällaista. Niin siinä on mennyt vähän aikaa. Ihan kaikkea on tämän auton kanssa vietetty. Eli varmaan ensi videolla voisi olla siitä sitten jääratareissusta ja Audi-sarja sitten jatkuu, kun on jotain merkittävää saatu aikaiseksi, niin näihin tunnelmiin palataan. Kauheasti kyllä rojua kerääntyy, ei oikein tiedä mitä tuolla parvellakin on tullut haalittua. Jaha, löylynappo. Takanakin kiiltelee jotain. Kappas. Kakosarja mukava. Täällä on jotain muuta unohtunut. Täällä on joku ahdinkin lojumassa. Volvon ahdi. Sovittiin jo, ettei laita Volvon osia Audiin. Varsin erikoista.